liiton puolesta viestiä nyt siitä, että pitäisi saada se yksilö nostettu sieltä joukkueesta irti ja harjoitettu enemmän sitä yksilöä, mietitään yksilön tarpeita. Siinä ollaan otettu mun mielestä askel parempaan suuntaan, vielä on paljon tekemistä jäljellä, mutta se, että nyt on se jääpinta saatu murrettua ja aletaan huolehtia siitä yksilöstä erityisesti mun mielestä siinä on hyvä alku. Pelistä voisi nostaa sen verran, että ABC-junioreiden pelit on nyt selkeästi aktivoitunut ja pelitempo on noussut. Peli pysähtelee vähemmän. Peli vaatii tällä hetkellä huomattavasti enemmän, mitä se on aiemmina kausina vaatinut. Pelin aktivoittamisen teemaa on yritetty myöskin liitosta viestiä seuraavaksi.